olla, kun sä sanoit, että mä näytän hyvältä. Ai, okei. Ja mulle tuli sitten mieleen se kurssi, se Rikasta minua -kurssi silloin vuosi sitten. Joo. Me tehtiin ne listat siellä. Tehtiin listat, joo. Semmoiset, että missä me kerrottiin, että mistä mä pidän susta. Ja sä kerroit mulle, että mistä sä pidät musta. Niin tehtiin, joo. Totta. Mulle tuli vähän mieleen, että olisiko susta siihen, että tehtäisiin nyt? Sitten kello on 1 yöllä. No, mutta siitä tuli niin hirveän kiitollinen olo. Ja musta se menisi sopisi tähän flowhun tosi hyvin. Okei. No mikä ettei. Joo. Tehdään pois. Kivaa tehdään. Okei, voinko mä aloittaa? No voit. Mä rakastan tosi paljon, kun sä tuot mulle iltateen olohuoneeseen. Mä rupee itkettää jo nyt. Mun on pakko sanoa, että mä kattelin sua tänään ja kun mä en pitkään aikaa katsellut sua, niin mun mielestä sä näytät ensinnäkin ihan hirvittävän hyvältä. Ja sit se, että mun mielestä sä kohtaat ihmisiä jotenkin niin intensiivisesti, että se on mun mielestä ihan tosi ihailtavaa. No, tää nyt on vähän sama, mutta musta on tosi kiva katsoa sua ja musta on tosi kiva, kun sä pukeudut meille naisellisesti ja sä uskallat olla nainen. Musta on, mä oon siitä aika tosi ylpeä. Musta on ihanaa, kun sä kannustat ja rohkaiset mua mun työasioissa ja jotenkin niinä hetkinä, kun mä oon väsynyt, niin sä uskallat niin sanoa mulle sen, että mä saan levätä. Se on mun mielestä ihanaa. Mä arvostan sussa ihan hirveän paljon sun rehellisyyttä. Sä pyrit rehellisyyteen. Se on tosi ihaltavaa, enkä mä en tunne ketään toista semmoista niin rehellistä ihmistä kuin sä. Musta on ihanaa, kun sä jaksat kuljettaa mua ja mun vanhempia silloin, kun me tarvitaan kyytiä jonnekin. Ihan sama miten rankka päivä on, mutta päivän paras kohtaus on se, kun sä kömmit mun viereen sohvalle ja katsotaan jotain musiikkiohjelmaa. Se on kyllä musta ihanaa. Sitten musta on ihanaa, kun sä lasket meidän pistaasipähkinät puoliksi. Ja sitten sä annat mulle vielä ne muutaman ylimääräisen, mitä sä et saa itse auki. Ihan hyvä hyvittää. Mun mielestä se on ihanaa. Musta on ihanaa, kun sä hoidat tietsikkajutut mun puolesta. No mä arvostan sitä ihan tosi paljon. Mä olisin ihan pulassa, jos et sä auttaisi muakin sitä. Okei. Se helpottaa mun elämää ihan suunnattomasti. Okei. Ja sit mä rakastan sitä, kun sä oot lapsille niin läsnä, kun sä oot niiden kanssa. Sä oot ihana isä. Sä oot kans ihan paras äiti mun lapsille, meidän lapsille. Ja sit sä oot kyllä ihana mieskin. Mä en ois voinut saada parempaa miestä. Sun kanssa on ihana keskustella ja olla yhdessä, viettää aikaa ja tehdä kaikkia yhteisiä juttuja yhdessä.
musta on ihanaa, kun mä tiedän, että semmoisessakin tilanteessa, kun on vaikeaa, niin mä voin luottaa suhun, että tää homma hoidetaan yhdessä.